kun on elämästä kysymys, silloin puhutaan ihmisen todellisesta painoarvosta, elämän arvosta. Ja silloin joudutaan kysymään, kuka tämän arvon määrittelee ja mitä se käytännössä voi meille ja meidän elämässämme merkitä. Mistä voi löytää vastauksen? Löytyykö se? Suomessa on tapana puhua aatelisverestä, jostakin sukututkimuksesta. Monen kohdalla tämä sukututkimus päättyy ensimmäiseen epämiellyttävään löytöön, jota ei sieltä saa edes otettua pois. Persian kuningas Belsasar, silloisen maailmanvallan johtaja, arvostettu kuningas, hän oli pitämässä suuria syntymäpäiväjuhlia. Kesken hänen juhliensa, tuon suuren juhlasalin pääseinälle, ilmestyy skriinille kissan kokoiset kirjaimet. Sinut on maalla punnittu ja köykäiseksi havaittu. Tämän kaiken onnittelun ja yli kuningasta ylistävien lausuntojen keskelle tämän oli sokki, joka halvaannutti tuon koko juhlayleisön. Kaikki ymmärsi. Nyt tapahtui jotakin sellaista, että on suurempi auktoriteetti määrittelemässä ihmisen elämää. Tuota katsellessaan jouduttiin toteamaan, ihminen ei pysty määrittelemään, emmekä me toisiamme juhliessamme ja elämämme seuraten voida läheskään aina havaita ihmisen todellista arvoa. Usein se menetetään elämän keskelle. David aprikoi tätä samaa ongelmaa tai kysymystä, mikä on ihmisen arvo. Ja niin hän löytää oikean luotettavan tietolähteen, Jumalan sanan, ja jonka hän kirjoittaa meille näin. Kun minä katselen sinun taivastasi, sinun sormesi tekoa, kuuta ja tähtiä, jotka sinä olet luonut, niin mikä on ihminen, ihmislapsi, että sinä häntä muistat ja että pidät hänestä huolen? David, hän oli löytänyt oikean tietolähteen, josta hän löysi ja ammensi oikean kuvan ihmisen arvosta. Ihminen, kun hän katsoo Jumalan suuruutta, taivaan tähtiä, sitten hän katsoo itseänsä ja näkee oman pienuutensa. Hän tajuaa, elämän taustalla on suuri Jumala, joka punnitsee ja määrittelee meidän arvomme. Ja voimme todeta, että meidän arvopohjamme löydämme vasta silloin, kun me löydämme Jeesuksessa armon ja anteeksiantamuksen ja pääsemme elämään Jumalan yhteydessä Jumalan antamaa elämää. Silloin se kantaa meitä ja silloin se virvoittaa lähimmäisiämme ja silloin meidän elämämme on taivaasta ohjelmoitua, taivaasta johdettua ja me koemme, että nyt olemme löytäneet elämän merkityksen, elämän arvon ja siitä kasvavan elämän voiman.